Uutisista saa helposti sen kuvan, että nuorten rikollisuus olisi kasvussa. Onko asia totta vai tarua? Jos nuori määritellään alle 21-vuotiaaksi, nähdään selvästi, että rikoksista epäiltyjen nuorten määrä on laskenut esimerkiksi 1980-luvulta. Vuonna 1980 rikoslakirikoksiin syylliseksi epäiltyjä nuoria oli yli 100 000 ja vuonna 2022 enää 64 000. Syylliseksi epäiltyjen määrä on kuitenkin kasvanut muutamien viime vuosien aikana, sillä vuonna 2015 epäiltyjä oli vain 56 000. Viime vuosina epäiltyjen määrä on kasvanut etenkin kaikkein nuorimmissa ikäryhmissä. Väite on siis sekä totta että tarua, riippuen siitä, mitä ikäryhmiä katsotaan ja mihin vuoteen verrataan.